No niin, Joma tv :tä taas tehdään ja tuota, hienoja sopimusuutisia Markus Tuikka niin Joensuun riveihin ja oikein tervetuloa Jomaan ja joinsu. Kiitoksia paljon. Mitäs mies Joensuun viime kesä meni niin kuin vähän, et pelannut missään, tahkossa piti olla mukana, mutta tuota, tulikin välikesä, niin millä miettein kattelit pesäpalloa viime kesänä? No syksyä kohti täytyy sanoa, että peliin kuin kasvavaa, että niin, niin. vähän semmoinen kiusa kiusaantunut olo oli kahtoa, että teki mieli kyllä kentälle kovasti. intoa lähtee tekemään joman kanssa hommia, niin sitä riittää. Kyllähän sitä riittää. Miten sä oot jo ja siellä tullut menestystäkin ja komea uraakin jo takana, niin tuota, mitä lupaat tuoda Joensuun maillaan tulevalle kaudelle? No toivottavasti jotakin pystyy tuomaan vielä tuohon jomaan hienoon ulkopeliin, mitä he on kehittänyt, niin jotakin omia näkökulmia siihen ja sitten tuota, semmoista monipuolisuutta sitten siihen sisäpelliin. Ja sitä kautta myös varmaan niin joukkueen tavoitteet tulee olemaan kovat, vaikka niitä ei ole vielä kerinnytkään lyömään lukkoon, mutta uskot varmasti näitä menestystäkin luvassa. Ehdottomasti. Ei muuta, kuin oikein läpi, tervetuloa Joensuun. Kiitos paljon.